aikaisemminkin pystynyt pelaamaan, niin myös mä siinä onnistuin aika hyvin ja ihan semmoinen peli, että tästä aika kiva jatkaa. Tyhmät toimittajan tyhmiä kysymyksiä, kun mä kysyin, että jännittikö ennen peliä? Ei jännittänyt, että jääkiekkopeli muitten joukossa on vaikka oikein arvokisapeli miesten tasolla, että turhaan sitä jännityksellä pilaamaan näitä hienoja pelejä. Ja, men det känns som att han har lite självförtroende. Ja, verkligen. Jag gjorde, innan jag inför IVM så tog jag reda.